Hei, kuunnelkaa, kuunnelkaa. Shhh. Antaa mennä. Jep, turn the motherfucking lights on. Hetkinen, wait. Hyi saatana, tää haisee täällä huoneessa nyt. Miten? I just farted. No. Hienosti. Me on kaikki ihan piti tietää. I haven't taken a shit in 3 days. How? En ole käynyt paskalla 85 vuoteen. It's been 84 years. No siis, olen syönyt ruisleipää. Arran nyt turkki. Oh shit. Top. God damn it, hei! Mä kuolen sille turkkiin. Älä mene liian lähelle sinne. Ammu niitä jätkiä tän pylvän takaa, Tollo. Tollo. Oli meillä oli joskus kissa, jonka nimi oli Tollo. Mä tykkään siitä, että toi, toi toinen turret, joka ampui mut, mutta jotenkin toi turret, minkä mä just ammuin tossa keskeltä, tappoi mut, vaikka mä ammuin se paskaks. Cool. Cool beans. Cool. Thank you, honey. Very cool beans. Very bullshit. Se olis hyvä meemi kyllä. Tää olis varmaan aika hyvä meemi toi, meemi toi Aksis, kun tuolla tavalla nauru. Jos Jokeri olis vetänyt 40 vuotta rööki. That's what Jackin. Oh fuck. Whack in Phoenix. Turrette. It's gonna sound like. Yep, turret. Arkkikapitaano tuolla. Voi nyt vittu. Skorcha. Dude, sordi. Mulla on sordi. Sitten mä kävelin koko ajan pois. Voidi oikealla. Arkki on vasemmalla. Turretti. Niin mun piti, mä vaan heitän. Tossa on tuota, tossa on tommoset siivopatjutut. Ai vittu. Persa sä etit samaan. Okei, okay, kaikki keskellä. Oi vittu. Niin on ne vittu. My bad. Niin on äärittyvä. Onks tässä? Joo. Mä just hyppäsin alas. God damn it, miten vittu? Miten sä onnistut? Onko mä unohdin, että tossa oli toi... Voi vittu vaan. Oh, se on vesi vai? No se on ei vai? Oo. Perhaps. Ei oo vai. Easy five. Easy one. Easy two, man. Noniin, se lähti. Large orki. No. Mulle tähän kyllä kammu. Hei, muista, että sä et pysty tappaa itseäs rakas pressillä. Joo. Mä muuten tajusin, että mä oon nähty tehnyt sen ennen, mut sen lattian mä oon hypännyt ilman ja sen jälkeen ampumaan. Koska silloin mä selvisin. Mutta mä oon idiootti, joten joo. Yes, mutta sehän ei oo kenellekään uutta. No joo. Se olis käytä sniperi kun... Ai, no scope. Okei. Okay. Nousin. No ilmasta no scope. Tämä kee. No, mä tuon lopetan ajan sen sun onnistu. Tässä pelissä on kyllä ihan vitun retardin upgrade-systeemi. Joo. Jep. Tässä on vitu hyvä upgrade-systeemi. Ihan vitu paljon... paska. On aika paljon juttuja, mitkä on niinku parempia Destiny 2. Kaikki esimerkiksi. Ei oo, Exotic Swordit, ei oo. Jep. No joo, Exotic Swordit. Kaikki. Täyttä paskaa Destiny 2. Yes. Raidit. Mä vaan tajun, minkä takia ne ei vieläkään ole vaan tuonne baselighteria. No niin, no jos lasketaan Age of Triumph armorit, niin sitten olen samaa mieltä. Voidaanko me vaan olla suoraan sanomaan, että tämä on kaikki armorit, kun tässä video katsoo. No joo, varsinkin titani. Hei, toi vitun... Raidin sekari. Jotkut Hunterin armorit on ihan vitusti hienompi D2-kosessa. That's... Yeah, niin Hunterilla on kans mun mielestä vitun näitä armoria kakkosessa. On ykkösessäkin, mutta... Mä oon sen verran sanoa, että... Titanilla mä oon erittäin samaa mieltä.
titanit on mielestäni... Voin sanoa, että Destiny 2 armorit on alkanut menee parempaan suuntaan. Aika perse. Mutta... No. Voitko ampua tuo turretti vai ette? Missä vitus? Mut tässä on... Mä luulen, että se tuhoutuu. On... Mä en väärä. Solari vaan se oikee. Solari oikee. Yep. Joo, mä näen sen arki vasemman. Nyt se tuhoutuu. Voidi on keskellä. Turretit, on turretit. On melkein siellä lopussa. Voidi on menee. Melkein tuon lopussa. Akku. Ah. Nyy. Siellä. Noni. Tässä on shankit. Se saa pitää ton pallon seuraavalle. Okei, okay, tän päivän objektiivin menta paikkaan. Joo, se olisi ihan hyvä. Just gonna hold on to this testicle right here. Kunterit voisi heittää tonne ylös boviin, jos pystyy. Joo, se on niin. Hyvä. Okei, okay, tän pallon räjähtää, mä en uskalla pitää sitä. You know what? Joink. Et voinu aikaisemmin heittää. Anteeksi, mitä? Hetkinen. Se lensi ihan paskaan paikkaan. Niin. Mihin se katos? Se vaan katos. Aksis söi sen. Sun pitää heittää se niinku ton aksiksen päällä olevan neljän yläpuolella. Niin, aksis vaan söi sen. Back to business. Se vaan oli silleen nom nom. Turretit tulee ihan just. Can this turret please take damage? Mitä sä käytät? Thank you. Häh? Mitä asat sä käytät? Injury. No worry about it. That's time stop. I am not worrying. Mä en tiedä, kun mä lystää, kun nyt mun tää käy. Oi, toi turretti muuten tappaa mut kohta. Voidi oikee. Vai on toi turretti, et joo on. No, ei oo enää. Solari vasen. Yes. Arkki keskel. Vapa, sulla on tossa ihan edessä yks. Okei, okay, Pixli heitä tähän. Kuka vittu heitti siihen mun puoleen omaan? My bad. Mä en huomannut, että tossa keskellä oli. Eli se on vaippi. Ei välttämättä, jos sä oot tarpeeksi nopea yhden tapettu. Ei nyt spawnaa enempää. Se on vaippi. Hehe. Ei nyt spawnaa tässä se tietty määrä aina. Hienosti voi. My bad. Se on vaan siinä kakkosfeississä, mutta mä en kestää loputtomasti siellä vaiheessa. That's a cool looking animation though. Se on koko. Dammit! Et voi selviytyä miekon. Anna fortunit. Kelatkaa ne ihmiset, jotka ei pelaa Raideja ollenkaan ja sitten pelaa Destinyä niinku regularly. That's pretty sad. Tuu hauskaa oikeesti. Jaa, mä saan yhtäkkiä vaan house-banneri. Nice. Joo, hieno. Juhani has no house. Vittu ku. Nyt taloa saa. Well, we better buy him. Psylock. The defiled. Which part of him got defiled? Oh shit, muuta. Mulla ei muuten... Se on muuta yhtäkkiä. Wait. I need a back. Mihin ilkeä mies koski sinua, Sailo? Näytä mikä. Au. Turrati. Mä jotenkin muistan, että näytä turrati tosi loppuhän. Mä ei kestä vittuu, kun tekee paljon damage. Turrati keskellä tuli takas. Arkki vasemmalla. Voidi oikealla. Voidi oikea. Mä käyn tullut. Turrati. Oh hei, se vasen arkki voi sen kyllä rakkaa tossa maalle. Oh shit. Onks noit vaan kaks noit, mihin pystyy heittämään nyt? Alussa on vaan kaks. Joo, keskelle tulee yksi. That's why I got confused. Mä just, jep, hienosti. Seuraavasta ei tulee kolme. Ei, siinä ei tullu vielä yksi oikealla. Hei, heittäkää sinne teidän oman puolen, saatana. Jep. En heittänyt minnekään. Seuraavaks niitä tulee kolme ja sit lopussa niitä tulee seitsemän. Heittäkää se Tetris nytten. Clearly a superior gamer. Tuo
toinen bug. Onks sulla perso? Joink! Kiva kun hyppäsit siihen eteen, Juho. Ai, vissu, sori. Vittu, mikä ajoitus. Mulla on ootte painetkin reinaa. Juhun oli vaan silleen, I'm just gonna jump real quick. Ootpa ammuksia. This is what I call a pro gamer move. Niin. Meitsi Tetera, I'm gonna do what is called a pro gamer move. Juhru pilas mun Moment of Glory. Kyllä, mä oon ottanut Varo skratti selkä. Se tulee piu piu. Once you fumble oli pikseli. Juhru mitään kuulee. Arkki oikealla. Solari vasemmalla. Arkki on joo. Totta kai plus. Avauta tuota turrettiin. No jota heittää sitten keskelle. Joo, nyt heitän. Joo. Smack, en voi heittää ohi, kun on siinä kiinni, basically. Pixelia se damage to Siva containment core. Core. Pixeli has damage as Siva containment goal. Gary. Len, Gil? It's something with a G! Kuka just käytti Cypheresin? Minä. Tässä on näitä orpeja, niin saatunnasti tässä maassa. Joo, toli osa. Mutta mä otan siis itselleni Cypheresin. Niin, niin tää mulla on nyt... Nyt tää jo uusi. No jo uusi Bobi, et. Noni, uudelleen. Muka nuuna vietiin muuta. Ai. Yläturretti ampuu mua. Mä päätin, että doktorinen paikka. Vai doktorinen paikka menee visioni oli hyvä. Suurinta, ammutaan se turretti ensin sit mennään. Maki, älä mene vielä! Ratti on kuollut tässä. Joo, koska mä oon täällä keskellä. Koska vittu joo. Jos ei, solari vasemmalla. Mä pelasin jo mitut tiedä. Okei. Arkki keskellä. Missä sit? Ammu juuri, hienoo. I didn't see it, I ei muista, että niitä tulee kaksi tehtyä. Kuoli jo. Kuoli jo, hiljaa. Arkki oikealla. Ei muistakaan, että niitä tulee kaksi per puoli. Arkki oikealla. Joo, mä kuulin sut, mä oon tuossa tossa. Voidi vasemmalla. Mä sanon sen uudestaan, kun kaikki puhuu. Voidi vasemmalla. Oh, missä sä tulette? Miten niin, missä sä? No, se näytti vaan siltä. Voi. Niin, näissä. Solari oikealla, solari oikealla. Monta näitä pitää nyt heittää, et heitäkö mä tästä keskeltä tonne reunaan? Heitä vasempaa. Heitä siellä vaan. Mä heitän vasempaa. Solari oikea. Joo. Nyt on ampu turretti. Tuolla on yks vielä oikealla. Joo, mä saatan sars. Okei, heitä ihan oikeelle seinästä. Joo, I got it. Yes! Kiitos Pixeli! Tänne on läheitä. Ei ku on pikseli. Siinä luki pikseli damage, koska tein nyt kormakin heitin kautta samaan aikaan. Jep. Nice. Ei se huh. Hei, mitä nyt tätä turretti tulee takas? Oh no! Se ei tykänny musta, se vaan ampu mua. Noni, alright, sitten Maxis. Oh yeah, Malcolm Shell. Sen meteor. Sen molemmat shellit. Surostakin. Tää on mun ei helvetti, tää on mun ensimmäinen surostroppi, niin kuin droppi, muistaakseni. Mä oon ainoastaan sen Xyrbat. Xyrap, lore next. Noni. Ei, ready to go. Wait. Missä vitun vaiheessa mä oon saanut uudet Purifier Roses? Get out! I don't need okay, it. Elikkä mitä me tehdään tää? Dark Drinker. Dede, okei. Niin, Dark Drinker. Mä heitän kuplan siihen. I don't have it. Mä heitän sen kuplan siihen päälle, niin meillä on sitten melting pointti. Käytäkää sitä vitun Viking Funerali tai Bobby. Mä käytän Bobby. Heitä, pistä se kuplan vasta sitten siihen viimeisellä painolle. Juu, siis vasta siihen viimeisellä. Muistakaa ne, joilla on buffi, kommunikoida, että keilen pituna on se vitun buffi ja mihin tarvitaan buffi. Ja muistakaa käyttää Memory of Redcast, niin saatte extra sordia. Hetki, hei, nyt oottakaa hetki vittu.
venaa. Elikkä tässä oli se ihme enlightti buffi. Mä vaan muistan, että jonkun piti dunkkaa johonkin, mutta mitä tapahtui ennen sitä? Mitä me tuhotaan ne servitorit, otetaan pallot ja heitetään ne aksikseen? Joo, meidän pitää niin, droppaa se sieltä. Niin, me vaan heitettiin aksikseen. Cool. Niin, okay. Piti vissiin heittää yhtä aikaa. Mitä niin joo, ja sit se vaan teleporttaa jollekin. Vai ei sitä tarvinnut yhtä aikaa. Darth Berinkeri on paras pyssy tänne. Niin. No, mulla ei oo niit miekkoja, kun mä en pysty edelleenkään saamaan niitä tässä pelissä. No sitten joku cluster rocket oli hyvä. Cluster bomb. Cluster rocketti on paras tähän. No. Darth Berinkeri on ei mulla mukaan. Kuulimpia tän. Se on Darkrin näyttää paremmalta jotain. Kalahorni kyllä mä olisin ottaa jos sen. Jos sä käytät semmoista, se ei oo niin, mut jos sä käytät semmoista kuin, no, mitä tahansa legendaari sinkoon, niin sä voit käyttää nollempia. Pixli. Let's touch tips. That's also true. No. Arnir, minun sun ex-makina on. Oh yeah. Mä oon sen. Ne on varmaan vaatissa. Vaihan vähän pyssiä. Hetkinen. Ei, ex-makinas. Noniin. Haluatteko te nää kunnon boss DPS-masina? Se on Rocket Launcher, se ei oo lähellekään yhtä ihana kuin Dark Drinker, get that shit out of here. Siis NLB on eliarvostettu. Yes, indeed. Okei, okay, mä käytän Dragstromissa ja siinä tapauksessa. There we go, noni. Mä oon valmis. Red hold up. Hei, seis. Sana vaan! Miks? Mä en myöskään sitten todellakaan vitsailu siitä, että mä käyn tätä vitun Dragstormissa, mä ihan oikein pitäytänyt. Joo, tiedän, että sä vitsailu semmoset asioista. Jät lupii reisistä. Et sä et vitsailu reisistä. Thank you. Ai niin joo, nää vitun... Nonni, se on vibe. I don't have loot. I jumped off. Hei, miten me muutas käytetään noin helvetin Alexa-tornit tuolta? Mennäänkö oikein vasemmalle vai vasemmalle oikein? Mutta miten me katsotaan oikein? Siis katsotaan, ei odottakaa. Noi pummit, missä me ei vaipata. Mut siis katsotaan otetaan oikealta vasemmalle ja oikealta vasemmalle niinku aksiksesta kattaen, tuosta platformista kattaen. No, eli jos aksis kattoo niitä torneja päin, niin... Sen on. Niin se on oikeen puolimainen. Elikkä nyt kun me spamnataan ja katsotaan aksista, niin... Jep. Elikkä tämä. Nyt kun te katsotte... Just näin. Niin. Elikkä kun te katsotte tonne suuntaan, niin joo. Toi mihin mitä Pigel sampuu. Mr. Bogel. Kaikki kattoo okay. Nyt sen, niin ei vittu tehty hyvin virheitä. No nyt holop. Voiks joku nopee kerrota vielä encounterin? Koska siitä on hyvin kauan, kun on pelannut. Okay, hold up. So. Tässä alussa me tehdään periaatteessa sama juttu, mitä me tehtiin tuossa äsken. Tapetaan servitorit, tiputaan pallon, heitetään pallo taksikseen. Pitääks ne heittää samaan aikaan? Ei vissiin tarvitse samaan aikaan. Vaan heitetään heti, kun saa ne. Sitten Aksis tunautuu vissiin. Sitten se teleporttaa jonnekin sen selkä auki. Eiku niin joo, meillä tulee empoveri kolmelle tyypille. Niitä ne pitää jakaa. Vasemmalle, keskelle ja oikealle. Joo. Se varmaan muistaa kaikki tästä ainakin. Joo, ja sit yksi niistä pitää dunkkaa siihen. Niin. Sitten se teleporttaa yhdelle puolelle. Menee dunkkaa. Ja sitten damake hetken aikaa sitä teleporttaa muualle. Joo. Jos mä mennään tänne. Ei ja pysty. Niin tehdään se, mitä niinku kolme kertaa. Ja sitten niinku se tunnautuu pidemmäksi aikaa. Sitten me tehdään kunnon big dick DPS. Ja sitten... Sit se menee sinne. Tekee... Siva density critical, haha fuck you, ja sit me hypätään pilarin päälle. Niin, ja sitten feels good man. Te varmaan haluatte vaippaa. Joo, halutaan. Miks? Koska mä luulin, että tässä pystyy ressimään itsensä, mutta ei näköjään pysty. Hei. Mä en meni kato pelleille tonne X-ksen luokse. Okei, hola. Mutta ensin mulla on käyttää waterflight. Perkele, miks sä... Joo, mä en ihan... Sä oot paskaa ase! Niin, sitten muistakaa kerätä tarpeeksi stackeja ja se kuka on filmet, ei saatana! Muistakaa kerätä tarpeeksi niitä school stackeja ja se kuka on Fates Chosen tappaa itsensä. I am fucking sad. Joo.
joka on Facebook tappaa itse. Niin on, ja muistakaa sitten tuota käydä hakemassa niiltä Berserkiltä ne kaksi palloa ja tuodaan tuonne kesken Arandir. Tuota mappigeneraattori. Arandir. Muistakaa meidän refreshaa buffit sit aina vähän väliin siellä. Juu. Joo, mutta Arandir, kill yourself. Anteeks? Joo. Tein jo. Joo. Ja muistakaa tappaa ne... Muistakaa tappaa ne kristallit ennen kuin tapatte Deceptionin, niin teille ei tuu kiire sinä buffin uudelleen hankkeeseen. Lies. Joo. Deceptions. Ja muistakaa sitten myöskin tosiaan bombaa ne playit, jotka paskaa. Juu. Miks se piti olla just saatana heliofilainen, että se mitä tää X-Makina ottaa saatana? Mitä? Minkä takia? Fucking cunt. Mulla ei tarpeeksi tuu helio. Mulla puuttuu yks! No niin, aloitetaan! I am so sad. Mitä noisi hyvä keyfragmentaisesti tehty? Sä teit niitä avaimia, joilla sä voit avata sen lisächestin encounterin jälkeen. Oh. Periaatteessa sama juttu kuin Smoldering Shardet. Tässä oli vittu Skeleton Key kans asia. No niin, eli käs... Aloitettaisko joo? Joo, mä haluun pitää. Mä muistan kuinka mun tavainet myös tein. Mä tein 375. Ne avaimet vaan katos. Wait a minute. No hei. Let's mennä. Ihan pitäis vaan. Mennämme. Mennä vaan. Fätti, ai hei, tässä on tää uudestaan. Tässä on tää vittu. Varmaan yksi hienompi chestissä, mitä löytyy varmasti. Jes, mä olin ihan okay. Sprätti. Aa, todellakin. No. Tarpeis fashion showta vittu. Let's go. No fashion destiny. Big agreement. Se on destiny. Muistakaa sitten siva-alueet. Joo. Ah, niin ne vitun fart nanocloudit, goddammit. Nanomachines, so. I made a mistake. Mä saan kuolla. Joo, mä todellakin vittu kuolen. Okei, onks se sopa semmoa? Ei voi ikään. Sopa semmoa. Good day. Sitten ratti MVP smoke. Ei hätää mitään vasta. Ovi auki sit tästä, mä en tiedä miks. Joo. Se häiritsee mua. Sitten Canister boys. Uus, ghosts. Ootko laittaa senkin? Au. En. Laita se kunnolla sitten tällä kertaa. Noni. Vasemmalle. Mä oon keskellä. Mä oon oikealla. Ja mä oon vasemmalla. Joo, alright. Kaikilla on emppi. Jep. Mitä nappia siinä painettiin sitten? Ai saadaan. Neljö. Joo. Arkki oikealla. Missä se on lari? Ja vasemmalla sitten voidi. Heitin mä sen vaan tohon aksikseen. Vasen voi. Joo, heitä aksikseen vaan. Mä oon ihan nappattu. Missä se solari on? Keskellä solari. Voi on vasemmalla. Ei voi, vasemmalla. Yes. Sitten solari on oikealla. Keskellä void. Voidi keskellä. Joo. Täällä on... Arkki vasemmalla. Voidi oikealla. Ne. Yes. Voidi oikealla. Joo. Mä vaan sanoin sen. Tarvitaan yksi pallo vielä. Joo. Keskellä arkki. Noni, menkää valmiiksi. Joo. Se on keskellä. Mä dukka. Selkää. Joo, dukka vaan. Nappukaa sitä uudet empit. Mulla empi oikee. Skrätti on keskiempi. Joo. Ei vittu, mä heitä sen bovin nyt. Oikee. Mä nukka. Hei, Juhnu tuu seisoo tähän. Noni, uudet empit. Empi oikee. Mä oon keskellä. Okei. Okei. Hetkinen, mä oon sit empi vasen. Jompikumpi vasen. Vasen ei tarvitse. Kahta. Joo, vasen ei tarvitse empi muuta. Niin osaat se keski, niinkun keski. Keski. Okei, okay, mut mitä vittu? Ei se voi teleporttaa samalle puolelle kahta kertaa. Se ei teleporttaa tänne enää, koska se just tuli tonne. Tää oli viimeinen, right? Nyt big dick damage, joo. Okei, noni. Vissi. Bobi. Ei vittu, mitä helvettiä. Mihin sä kuolit? Mä tipuin vittu alas. Hyppäsinkö mä jonkun... Se on vissiin vaippi. Mä vissiin hyppäsin Arandirin päälle ja liuuin siitä siihen reunaan. Pitäisikö vetää vai? Ei oo vaippi. Tulkaa nyt tänne. Meeks mä sitten tuuraan vai?
Ei tarvi. Se vaan pitää Scorch-cannoneilleikkiä. Niin on ne Scorch-cannon tekee sitä ihan helvetisti damagea. Jep. Joo. Käyttäkää ne. Paapo, sä voisit vaan periaatteessa käyttää niitä Scorch-cannoneja. Noissa on... Yeah, niin noissa dead nopeissa. Though. No niin, mutta sitten kun sä, you know, oot alaikas. Siis tämän. Tässä vaan ne ketkä nyt käyttää Scorch-cannoneit, niin pitää tota... Nyt vaan pitää tyli swappailla. Hei hetkinen, Persa, mitä sä teit tuossa aikaisemmin? Niin Pavo ei ollut Scorpionin tyytis. Mä olin keskellä. En mä kerro tekee yhtään mitään. Okei, no sit meidän pitää vaan heitellä enemmän Kulgari. Mä koitan sitten, kun Paulo astat keskellä Kulgari. Hän saa tässä sivussa varmasti. Oh god. Empi vasen. Mulla on empi oikein. Okei, mulla on empi. Mä oon empi keskittyy. Joo, mä oon just sanoin, että mä oon oikein. Arkki oikee. Tappakaa nuo jädit, please. Jos joku ottaa mun kapteenikaan. Mä en viittis käyttää kaikki on kuteen tästä. I got it. Mä ees pikkasen. Tais. Poikella arkki. Okei. Okay. Avaa meidän ympäriinsä. Jep, poikella arkki. Arkki pas. Saatana. Missä sulla on? Olisiko tää bossi olla ampuma? Keskellä arkki. Keskellä arkki. Keskellä oikea solari. Oikea solari. Vasen. Vasen arkki. Joo. Keskellä solari. Missä tarvitaan emppi? Keskellä. Keskellä solari. Eiks Mage ollu keskellä? Ei, mä en oo tää nyt vaikuta. Se voidi oikee, voidi oikee. Se on viimeinen. Joo, joo, ampukaa nyt. Mä dunkkaan. Aku. Mut lähti empi oikee. Mä voin olla empi keski. Joo. Kartta menee epiks. Joo, mä oon niinku tässä. Takana. Shit. Se jos. Oliks se vika? Empi keski. Ei. Mä oon yks vielä. Mulla ei oo empi. Kolauta. Mulla on empi vasen. Empi oikee. Joo. Skratti on sitä empi keski, joka. Jep. Kuk. Oikee. Kysää. Oikee. Kuk. Sinne tekee big damage. Jep. Ne big damage time. Vittu, mutta loppu mietästä panoksesta. Hei te... Kuka eikä näytä ton granaatin, niin teillä Viking kamera oli päällä. Mulla ainakin on, että en ole. Ai niin vittu, tässä on tää vaippi. Goddammit, god fucking dammit, mä oon ihan vitun kaupunki. Huomenks mä? Ei. Sovittaa, että mä en kuulu. Oli muuten pikkusen lähellä. I am speed. Ja Macke, selviksä hetki aikaa yksi Macke, lataa mun miekan uudelleen. Joo, mä teen saman sit. Joo. Au, sivas varme. Joo, venä Macke meitä nyt taakse lataamaan. Oh shit. Ja hei, mä nyt tästä pikkuhiljaa teen semmosen pikkujutun. Niin. Jos se bossi on just dunkattu me lata. Jos bossi on just dunkattu vasemmalle, niin kun se ei voi teleporttaa siihen uudestansa, niin kaksi emppiä on keskellä. Yksi kattoo tuota etummasta spavnia ja toinen taimmasta. Joo, se on se. Tuliks se? Ei tullut. Swarmit. Okei, mä oon oikein emppi. Okei, mä voin olla keskiemppi. Mä oon emppi oikee. Okay. Wow. Tai Jarendi, käykö jos mä oon empi toi vasen, niin se voi joku sä oot niin opparuna. Onks mä keski sitten? Joo. Solari oikee. Arkki vasen. No, Solari tässä keskeä tää ihmeen kapteeni. Ei vittu, miksi mä tiputin ton? Mennä, se oli oikeeks sulla? Joo, kyllä. Osuuks? Solari vasen. Okei, Solari vasen. Jep. Puti. Voidi oikee. Keskellä pallo, mikä pitäis vielä.
Joo, mä heitän. Arkki keskellä. Oikeelle toinen arkki. Täällä on voidin vielä täällä. Arkki oikee. Arkki oikee. Vittu nää lagaa. Arkki oikee. Joo. Hei. No ainoo. Heitä, heitä, heitä! Muutama arkki. Ne ei yks arkki oli tuolta takana. Niin tässä on arkki keskellä, kun se on tuolta takana. Tosta keskeltä katos yks pallo, koska mä en vittu voinut tästä lagin takia. Shucks. Kiva, kiva kun se alkaa sit niinku vittu lägittää tossa just kun alkaa onnistumaan tää. Noin. Hehe. Fuck you. Tein jotenkin damage. The most powerful weapon of them all, lag attack. Onks kaikki valmiina? Papa. Ootas. Fiilis kun muuten mun kolmanneks suurin damage taas on se mitä mä käytän. No siis sun heavy. Mahdollisesti. Me ei puhuta siitä. Hei, lokit. Se helvetin Viking funeraali nyt päällä. Mulla on päällä. On. No oota mä katon, onks mulla se päällä. No jos lopit on Radiant Well. Targets afflicted with Ignite take more than... Ah. No niin, nyt se on päällä. Alright. No niin. I say we get this cool. Shit on the road. Hei, niin joo, ja muistakaa teille pitää toi Touch of Flames samaan aikaan. Joo. Juhanilla ei. Ja sama meni jo vittu, nyt pelataan videolla. Se kerkii swappaa sen. Se on raidus. Vittu mä en swappaa sen, Macke suojaa mua. Hei Jarni, minä vitus mennä. Mä oon tässä näin. Do your fucking jam! Missä se Touch of Flame raiti? Se oli se aivan oikee ylin. Mä pistin sut just invisiksi ihan. Oppa. Oh, makki varo. Jep, I know. Emppi oikee. Okei, mä oon emppi keski. Arnir, voinko mä ottaa kanun? Jos sulla on emppi. Okei, okay, fine. Voidi vaan, voidi oikee. Au. Voidi oikee. Au, toi bossi ampuu myöskin. Se on kuollu. Solari keskellä. Arkki oikee. Solari vasen. Jep. Voidi keski. Solari oikee. Arkki keski. Voidi vasen. Se on yksi pallo, se on yksi pallo vielä. Jep. Okay. Tulee tässä. Mega paikalle. Kattakaa sitä takakeski. Joink. Uudet emppi oikee. Mä menen vasen. Mä menen kesken. Mä ottaa keski minkäkin. Mä otan keskeltä empi. Kaksi. Meni edeltä. Enpä se otakaan. Okei. Emppi oikee. Tarvitaan vasemmalla. Vasemmalla. Mä oon vasemmalla. Okei, mä oon keskeltä. Joo. Ja oikeelle menee se kenelle, että mappia jäi jo mainittu. Juhnu koolautta se ei. Se on sitten joo. Ottakaa toi cannoni tuolta jos pystyt. Jep, napatkaa cannoni sitten cannoni vitusta damage. Mä oon taas. No real damage hours. Granaatti hauska. Tai tuo. Mm. Villit house bandit, okei. Okay. Oh, vittu. Mä lennän tää. Noni. Okei. Okay. Sitten pilarin päälle. Oh shit, mä taas unohdin. Mage. Vittu oikee. Juokse. Mä kuolen tällä kerralla. Kyllä kerke.
Nuuri. Nyt Mage vittu. Mä joudutan hoitaa yksin sinne, mä jään sinne kuplaan vaihtaa aseita. Mä olin jo valmiin tappaa shankkeja. Siinä on miksi verta aseita jotenkin kesken. Hieno, nyt mä joudun selvittää täällä yksin saakka. Jep. No se on silleen niin vaikeeta, kun se on vaan periaatteessa semmoinen selvä. Näillä vitun... You're fine. Splicer repeaterei tässä, tai kuten mahdollisesti se ever. Niin, mut mun pitäis vielä saada helvetti aseeseen panoksiin ite. Sano, jos tarvit jeesiä, niin tästä voi tulla tästä keskeltä helposti auttaa. Jos mä nyt saisin hetken tauon äkkiä ladata ase. Aksis tuli tänne. Jep. Get fucking stomped. Au. Okei, vasemmalle. Mä oon oikealla. Ah, fuck. Arvonirun keskistä. Tää ei mulla oo. Yeah. Ai, no mitä vittu, sit on näin väärin. Voidi oikee! Tuut, sä hoherat sinisenä! Mulla on flame shield. Ah. Sovri vasen. Voidi oikee. Jop. Jarkki on keskellä. Solari vasen, heti pystyt... Vähän keskellä apua. Kuunnatkaa, koska se homo tappuu. Okei, tää on ihan tos vieressä. Tää on ihan just tos vieressä. Arkki oikealla. Arkki oikealla. Arkki keskellä. Und the void on the left. Arkki keskellä tosiaan. Yeah. Eli solar oikealla. Joo. Arkki vasen. Solar keskellä. Joo, näin. Ammun ohi. Ammun uudelleen ohi. Mitä vittu? Siis Arnti, se flame shield näytti ihan empiltä. Kyllä mä tiedän. Yks vielä. Viimeinen pallo. Vasemmalla on kaksi. Keskellä on kaksi. Äkkiä ne joku heittää! Keskitakaa. Joo. Ei ollu. Ei. Nope. Vedetäänkö vaipa vaan? Joo, vedetään vasta tiemme. Tää oli ainut asia, mitä mä alkaa huutaa Magelle täällä vielä vaihda aseita. Miks sä edes vastasit aseita tässä? Mä sanoin, kans et pilarit. No worry about. Niinku, why you even change? Ara, sen takia kun sä sanoit pilarit, mä tajusin lähteä juoksemaan sinne päin. Noniin. Mut siis mä vaan olin tässä kuplas vaan chillaamas, mä vaan tähtäilin näitä niinku käytäviä ja vaan... Jep, hienosti. Hei, mut to be fair, mä oon ollut... Mä oon ollut 16. Ollut just sleep. Okei, okay, voimaa, mennään nyt nukkuissa. Samalla pelaitin nukku. Simpu. No eikö tän pitäis olla nyt jo niin hyvin mennyt sun alitajuntaan, että sä voit tehdä tänne silmät kiinni? No siis, sitä mä käytän myös teinkin. Just don't be tired, forehead. Okay. Ah, kiitos tästä avusta. Yeah. Of course. Anytime. 204. Tarvii taksirahaa kotiin. Aivan. Vittuks teillä on näitä sivakiveksi? Ihan saatana. Oikee lemppi. Vasemmalle ei oo, Mä oon sit emppi tossa. No haluatko tulla mun tilalle? Täällä mä oon jo vittu. Voidi oikee. Arkki vasen. Voidi oikee. Solar keskellä. Juu, voidi oikee. Solar oikee, vasen. Arkki vasen, ei kun arkki oikee. Se vaan jäi siihen arkki keskellä. Se ei Voidi vasen. Hei, viimeinen pallo, Johani tuota. Voidi vasen. Amma jiitit. Okei. Keski. Mä en oo enää emppi vasemmo. Mä oon emppi vasemmo. Emppi oikee. Vittu. Oppa, voi emppi keski sitten. I am. Oikee.
Oikee. Jep, empit. Empit. Hei, empi aloitus. Empi oikee. Joo. Maa keskellä. Joo. Okei. Kerran. Aloitus. Kyllä tarvitaan empi oikeeta. Keskellä. Ja keskellä. Heti kuulle. Täällä nyt tipu alas sitten, papa. En vitussa. Heitä bombi heti, kun mun loppu. Me heitä jo. Mä en ihan vielä saa siis. Pilari. Ane, pilarit. Joo. Kiitos. Mun pitää lataa sitten. No itseasiassa mä lataan tässä nyt se asia. Mä kerkeen ottaa siis. Varmaan. Tää on ihan hyvä damake. Saatiin jostain syystä tehtyä vitusti damake ennen tota actual damage phase. Perse, älä ammu sitä siihen yläkroppaan, ammu sitä siihen jalkojen väliin. Ja teet ihan vitusti enemmän damake. Asia selvä, mä oon muista äsken päähän. Ota, kato mihin mä, kato. Johonkin tohon tunnille. Teet ihan vitusti. Okei. Niin se laitna klusterit tänne niihin jalkojen. En mä muistanut tätä yhtään. Tuohon klusterissa käyttää pitkänä damake. I will do that from now on. Tämä kasta flame shield. Giuseppe. Siis se näytti ihan vittu empoven. Mä oon vittu ja potion. Pysy vaan tos aneosta. I am scared right now. Just hyvä, jos me vaan kämpitään tuon pilarin takana, niin toi ei saa heitetty tätä paskaa. Niin... Mulla on muuta sanottavaa koko normaalirahti. Hei! Hei! Empi mä oon empi keskellä. Mäkin empi keskellä, mä voin olla vaikka oikea. Vasemmalla ei oo. Mä just sanoin, että mä oon oikea. Teen vasemma, oon vasemma sitten. Voidi oikee. Arkki vasen. Sulla oli joskus keskellä. Voidi on vieläkin. Rarvuk. Arkki missä? Vasen. Vasen. Arkki oikee. Solar keskellä. Skrrr. Oikealla, ei kyllä kuulu. Ei, ei. Keskellä, mä sanoin, että keskellä oli. Voidi keskellä. Solar oikee. Okei, okay, kaksi palloa vielä. Kaikki yksi paikalle. Skrrr, tuu takas. I don't wanna die. Vitu naksis. Mä oon keskellä. Teleportas. Takana. Keskellä. Takana, keskellä. Okei, okay, uudet. Empi vasen. Empi oikee. Mä oon keskellä. Joo, muista se tulee sitten siihen eteen, jos se tulee. Niin mä tiedän. I know how to pray sometimes. Joo, varmasti. Maybe. Good day, sir! Mä en oo enää. Ei ku joo, empi oikee. Mä voin olla empi keski taka. Mä ei tuu empiä ollenkaan. Ei kukaan mikäkin. Mä oon oikee, mä ei oo okay. Skratti on vissiin etu. Okei, okay, joo. Joo. Menee taakse. Takana. Taka. Hello there. Cool. Damages. Ei vittu. Refleksit. Ei vittu. Onneks on refleksit kun skissalla. Hei, mä en halu mennä tän bossin päälle. En minäkö. Hei, loppurepuffi. Bovi. No. Pakko pillari. Seuraavalla mennä. Tää on ainakin helppo pillari. Joo, tää on aika helppo. Joo, seuraavaan menee vaikka mä saakkaan hyvin siitä. Vittu. Mulla ei oo tarpeeksi aikaa heviin. 2 minuuttia. Ei mullakaan, mut ei se haittaa. Me saadaan sen se... Me saadaan toi varmaan niinku niillä miniteeppiseilläkin. Ja mulla tais se olla... Se menee sitten siihen final standiin musta kanssa. Jep. Mä en muista. Mä säästän ainakin snippun kudit siihen. Joo, säätäkää siihen ne snippun parit. Sitten ois kutee enemmän kuin 4. Pitäis lähtee metsästä. Oh shit. Ja älkää käyttäkö niitä niihin minidepseihin. Käyttäkää vaan tyyliin primariin tai... No niin, sinne meni Flawless. Se oli hauskaa, kun me vedettiin sieltä silloin. Tarvitsen, että tässä näin silloin merkitys saada, kun tätä ei, niin. Hello there.
En halua olla molopää, mutta olen molopää muuten. En halua olla molopää, mutta minulla kasvaa molopäässä. Yes, sometimes it be like. Se on aika vakava sairaus. Empi on vasen. Varttuvan myös. Mä oon keskellä. Mä oon sitten oikealla. Hello, nulkäppäri. Sulla oli vasen, eikö oikee? Sulla oli oikee. Sor. Sori oikee. Okei, okay, ja tarkki oi, vasen. Tarkki vasen. Aja, keskellä. Se voidi keskellä. Solar vasen. Voidi oikee. Annanko mä odotan, että toinen semmonen näkyy. Arkki keskellä. Ei jos on voidi. Voidi vasen sitten. Kaksi palloa vielä. Sitten menkää... Okei, okay, viimeinen pallo, menkää paikalleen. Arkki oikee. Kaikki on paikallansa. Mä oon keskellä. Joo. Siirrykö. Nais. Empi oikee, empi oikee. Mä oon keskellä. Vasemmalle tarvitaan, vasemmalle tarvitaan. Jep. Nopia nyt joku vasemmalle empiksi. Mä oon vasemmalla. Ah, menikse, menikse. Se on taka, ei, taka, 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 taka. Ei kun nyt se meni, okei. Okay. Joo, nyt final se meni. Okei, okay, se on final standing. Täällä on weapons. Kill the bitch. The fuck face. Yes. And that's all the demon rage. Oh boy. Mä tykkään siitä, että tossa on käyttämätön scorchcan. Devil undone. Wait, hold on. Mäkin sain se. Ei kun sä sait sen ainoastaan. Ai sainko? Mä sain Eisenfire token. Bro. Oh boy, pääsit sinne secret alueelle. Niin minäkin. Mä en voi avaa tätä arkkuun saatana. Koska mulle tilaa avaimelle. Miks siinä on? Voi vittu. Ei Eisenfire token. Normal loot, fuck that shit. Jaa, infected. Cash and disabled. Cool. Sulla ei oo katoavaimia. Mä sain access code. Ei, mä oon ei, mä oon narrattavaa se, että mä tein niitä raidia aikaa vaikka minun muut näitä avaimia, mut se ei vaan yksinkertaisesti päästä mun tekemään. Mä sain molemmista chesteistä 10 mold of light. Ei, sä voit aukaista niitä silti. I think. Cool. No se ei oo antanut mua vannis ollenkaan. Whatever. Jaa, sama. Todennäköisesti taas siinä kestää 3 vuotta, kun nyt kuvaan tähän peli uudelleen, joten... Jep. Toddi, se oli siinä. Oi! Sitten D2. Oh fucking hell. Tos on 1.5 tuntia aikaa, jaksetaan. No pitäisikö vetää tyyli Eater of Worlds, vaikka ekana? Ei, kun kronologinen järjestys. Jep. Tänään se levi varmaan menee aika vitun nopeasti. Mennään toisen heroik vai... No itseasiassa mä mietin kerta, kun toi nyt toi striimailu taas temppuille, niin pitäisikö vaan jättää huomiselle? Ei oikees no jaksa. Vois olla silleen, kun kumminkin uusi peli, niin... Tai eri peli, niin... Käy mulle erittäin. Mä en nimittäin... Viittis oikein editoida mitään semmosia tunnin videoita tota noin niinku yhteen. Helvetin pitkä prosessi sitten. Koska... Minkä aikaa me niinkun päästään huomenna? Tai enemmänkin sama minkä aikaan aika. Make pääsee huomenna. Sama aika. Mä pääsen huomenna vaikka heti aamusta, koska mä oon kotona, niin... Jos me jatketaan huomenna tai vedetään huomenna noin D1 jutut. Ehkä 7 aikoihin. Sitten vedetään siihen aikaan. Sitten, jos jää taas kesken, niin sitten... No, tehdään silloin, kun keretään. Riippuu kauan mulla kestää koulua. Joo, meikäläinen katkaisee tähän.